No terve. Saanko mä tän toimimaan? Kuten näet, oikein virkeän kuntoinen on. Sun kannattaa kans kokeilla tätä näin. Elikkä luot itelles tilin YouTubeen. YouTube, varmasti tiedät. Ja sitten sen kun kirjaudut tililles. Ja sitten se pone, että Sinne tulee yläosaan semmonen, että lataa tai hae niinku videoita. Painat lataa, niin sit siihen aukeaa tää ruutu, että voi itse tallentaa tämmösiä viestejä. Mulla tässä on läppäriksi on kiinteä toi webbikamera. Sulla on se erillinen, mutta ei se haittaa. Sitä pystyy tässä lähettämään ihan suoraan. No niin, mä näytän. Näet siellä mitään? Aikamoista meininkiä. Nyt tuli Äiskä. Äiskä sanoo sulla hei. Mä laitan Merjelle viestiä. No, moikka. Meidän haki alapäästä. Juu. Joo. Se kestää koulusta. Elikkä tässä on tää mun entinen lukaali. No tän siellä tiedätkin. No, mä lähden tonne alakertaan. Mä lähetän tän sulle nytte. Avaa itelles tili siellä YouTubessa. Ja tee niin kuin mä sanoin. Sitten kun oot kirjautunut sisälle, painaat yläosasta lataa. Se kysyy, että tiedostosta vai mistä. Painat vaan lataa, niin siihen tulee, että sä otat itse sitä kuvaa. Noniin, laita mulle viesti. Mä lähetän sulla nyt tänne. Moi.